Hyvä. Haavi. Haavi. Lähdetäänkö tonne Rautujärvelle? Lähdetään. Joo. Ei jaksa lähteä sinne. Ei. Se on vähän turhaa pitkään se 12 kilsaa. Niin. Karttoja tutkittua me päätimme, että voimme. Niin ja sit sieltä on kumminkin 22 kilsaa autolle, niin ei oikein viitti sellaista. Ei jaksa. Tyhjältä näyttää. Jäiks mitään? Jäi. Ne pari isoa taimenta, minkä sä karkutit. Joo. No niin. Yes. Seuraavaan leikkaan. Tässä jäädä mun vaelluskaveri tähän. Hyvin noin hampaat kumminkin säilyy. Hyvä, että ne on rinkat tuohon vähän mäen päälle, niin tarvii vetää edestakaisin, kun tavaa nää tykötarpeet ja lähtee tonne noita rantoja kolumaan. Niin tää katkaisee hyvin tän vaelluksen tai siirtymisen niin tästä puolesta välistä. Niin me tultiin 2 kilsaa. 2 kilsaa tultiin. Mutta aika ylämäkivoittoista ja kivipainotteista. Kyllä. Ja toinen tai 1,5 kilsaa olisi vielä jäljellä. Joo. Eka heitto. Tuleeko? Mitä veikkaat? Perinteiden mukaisesti. Näyttää vähän huonolta. Ei tullut. Älä pois. Tuleeko sulta? Tätä syvempi järvi. Noin. Tuliko? Siellä kävi. Noin, mullakin. Tää? Ekalla heitolla. Ekalla heitolla. Tava taime. On vai? Auto. Onko? Noniin. Taimen. Taime. Kumpi se nyt on? Taimen se oli. Et siis saanut. Pääsiiri. Okei. Ja ekan heiton magia säilyy. Kyllä. Niin se taitaa olla sulla vaan se magia, ei mulla. Noniin. Oh. Hyvä. On tän varmaan mun ekka tänään. Tällä reissulla. Lapin Onko tää harju? Haavi. Haavi. Eikö taimis? Taimis. Otat sä piitit? Noniin. Tää on vähän parempi ehkä. Joo. Voi seuraa pienet ja mistä jättää siihen. Joo, tähän on koko. Tulee siihen. Joo, 40 senttiä. Joo. Annat sä lähti
En mä tiedä lähtikö. Anna sen. No nopas. Ei lähtenyt. 38. Hieno, se olisi hyvä ruokakala. Joo. Siellä vähän kalastaa ja huutelit, voi olla enkkataimen kyydissä. Ei oo. Ei vai? Oli vaan hyvä tärkeä. Okei. Tossa. Onhan siis. Se on isompi kuin tuo mun äskeinen. Onko hyvän näköinen? No. Mulla kävi seuraava tärppi. Ei hyvä tärppi tulee. Joo, Nyt on niinku yllättävän hyvin syö. kyllä. Tässä ei varmaan hirveästi porukkaa käy Olla joo. kalastaa. Sieltä. Haami. Haavi on sun takana. Niin pihdit. Se on hyvä. Tää? Hyvä koko vai? No on tää varmaan mun päivän paras. Tulee sekaan heitolle. Kyllähän vettä. Tätäkin nyt omat pihdit ja... Mä vedän tällainen. Tässä on kyllä paljon kalaa. Joo. Yksi vaihtoehto otetaan tästä ruokakalat, kannetaan sinne niin ja syödään siellä kalat. Niin heti. Niin. Niin. Kun jos ei sieltä tuu kalaa. Sekin on totta joo. Otetaan. Otetaanko me mitä tommoista niinku... No vaikka 3 tommosta. Joo. Ei, otetaan. No tää on hyvä. Joo. Keltainen. Joo. Se on varmaan sun enkka. Hyvä olla joo. Tossa on noin. Siinä on toi. Otakin. Taas kuvaa. Joo. Tää niinku... Mä mittaan tossa ja... 40... Ei se oo kuin 43. Niin. Tää on hyvä. Ja tän Lapinmiehen rantaa tossa. Joo. Ja nyt meillä on 3 kalaa. Joo. Tää pitää mitata. Se voit tainuttaa sitten ja Joo. vedät sen vaan ylös siitä. Joo. Oota, mä otan siitä. No, hyvä. Katsotaan tuleeko toinen kala. Ja siellä, noin. Onko? Tää on aika... Ei pihteet. Ei niin. Jotain jos mä saan sen varmasta niinku. Pienempi. Aika lähellä toi näyttäisi olevan noin koukut. Niin. Pysähdyttiin tämmöiselle järvelle ja aika hyvät tämmöset ruokakalat saatiin sieltä. Joo. 40 koksia. Kaikki oli 40 taisi olla. Se mun taisi olla alle toi yksi. Mutta toi suurin on tietenkin se mun yli 40. Alkaa taimen tortilat valmistumaan. Nälkäkin jonkunmoinen jo. Lokki, joka on paikallinen lintu, niin vähän hädisteli mua, kun mä olin perkaamassa tuolla noita kaloja. Niin sitten kävi ja yritti paskoa päälle. Joo. Mut epäonnistui.
Välillä pitää ottaa vähän rennommin täällä kalastusreissuilla. Just tässä sanoi, että ei tuu kalaa. Joo. Mene sinne veteen. Häh? Oli taimen. Se on hyvä kokoinen. Mene siihen veteen, niin saat se paremmin. Ei se ollut niin iso peini. Ei vaan. Ei. Se on makea näköinen. Kyllä. Iltakalaa taas. Mitäs sä ajattelit saada? 70 taiminen. 70-senttisen taiminen. Semmoisen tuolla näin. Voi Me olla, ollaan- että se oli isompi juttu. Me ollaan menossa väärään suuntaan. Niin, mutta kun se on kato vaihtanut järveä tässä välissä. No jos se yli 50-senttinen mulle riittäisi. Joo, kyllä mulle. Tai no, mähän on saanut jo önkkataiminet täällä maassa. Totta. Multahan se 47 senttiä, se oli Sulla. niin viime vuonna. Niin sitä lähden parantamaan. Rautu olisi kiva. Veikkaan, että ei kyllä tuu vastaan. Joo, nää rautujärvet muuttu taimenjärviksi tossa ensimmäisen kalan saatua. Ja en tiedä missä ne sitten, onko ne tuolla syvemmissä vesissä vai korkeimmissa vesissä, että ollaan kumminkin yli 300 metrissä ja mielestäni täällä voisi niitä hyvin olla. Niin, voi tulettaa niistä kohta. Aikamoisia kivirantoja täällä. Hiekkaranta on vähän iso tuolla kivellä. Kyllä, hiekkarannahan tämä on. Hyttyset on ollut poissa näkyvistä koko päivän, kun on ehkä tuullut sen verran. Toivottavasti ne, nyt kun näyttäisi vähän tyyntyvän, niin ne ei nyt hyökkää tuolta sitten kimppuun, koska offi jäi tonne, jota etelämiehet tarvitsevat, jäi tonne leiriin. Jonkun verran joutuu tästä hyttystä huitamaan pois. Mm. Oi vitsi, se oli hyvä. Ai. Se oli hyvä tärppylös. Kala. Hyvä, pääsi irti. Ei ollut kummonen.
Niin. Missä on pintamiset? Tässä on yksi. Yksi. Sitten muutama tuossa. Täälläkö? Lähdettiin leiripaikasta ja kohti autoa ja kalastellaan tässä matkalla ja vielä yötäänkin varmaan jossain muualla kuin autossa. Mutta tää kun näitä järviä on joka raossa, niin kokeillaan näitä, että jos täältä vaikka semmonen enkkataimen tulisi. Sehän tarkoittaa tälle toiselle vaeltajalle semmoista 25 senttistä. Ja no, ei se munkaan paljon isompi oo. Mutta katsotaan jos vaikka tulisi. 50 senttiä noista oteksi kummankin. Näyttää aika hyvältä toi suistoalue tuolla. Käydään kokeilemaan. Aamun ekat heitot. Ekalla heitolla. Ekalla heitolla. Ei mikään iso, mutta... Taimen kuitenkin. Ekalla heitolla, onhan tää julmaa. Sä oot kyllä enemmän noita eka heito suorittajia ollut, että... Oikein hieno. No niin, ja vapautus. Sinne meni. Hyvä. Eka heiton. Eka heito niin, että on mitään. Tämä on mikä vie mulla on eka heittoja. Näköjään. Tää on varmaan koluttu täännestä nyt, kun ainoa aktiivisen kalan tässä otit. Hienot on maisemat jälleen kerran, aika karua. Mutta kalathan on tossa ja tuolla kärjessä. Tuolla on vähän syvempää ja tää oli vähän matalempi, mutta käydään kokeilemassa toi ja sitten jatketaan tonne saaren toiselle puolelle kohde saavutettu. Mä oon vaihtanut tämmösen ison taimenen vieheen ja tällä mä nyt sitten luotan tähän ekan heittoon. Saa heittää. Se tuli, kyllä mä oon aika yllättynyt. Oi. Käväs. Käväs. Ei kalaa siitä kohteesta. Jatketaan eteenpäin. Sulle tulee stärppi. Ei tullut. Tuuli siis vähän yltynyt. Aika tukala oli eilen, kun ihan pläkää ja aurinko paistaa ja kala ei syö ja hyttyset herää ja kuuma on ja ikävällä on lomalla. Tosi ikävä. Joo, tää on vähän parempi. Ei, sama koko lakka.
Tää vähän väsyy vai? Tää? Ihan hyvä. Vedet. Alku vedessä. Pieni energiatankkaus ja taas mennään. Aika vähän tällä järvellä on kalaa, tai sit se ei oo vaan syy. Et ollaanko nyt 3 kalaa saatu tän kierroksen aikana, kun siinä yhdellä järvellä niin tuli melkein joka heitolla, niin tää on vähän hiljaisempi. Onhan tää aika isokin järvi, mutta sitäkin enemmän täällä on hillaa ja lakkaa ja mitä täällä on? Marjoja, mustikoita. Et jos hän haluu niinku marjoja tulla keräämään, niin tää on oikein mainiota maastoa. Kato, kun on hienon näköinen. Ai. Ihan ok tommonen kraavi. Tosta sais. Löydettiin lähde. On muuten kylmää ja raikasta vettä. Taas lähdetään seuraavaan kohteeseen. Nää järvet on aika pettymys. Pari hassua taimenta ja hirveän isot järvet, mutta vähän kalaa. Ainakin meidän vieheisiin. Niin lähdetään seuraavaan kohteeseen ja toivotaan parempaa kalaonnea. Tossa voi olla kosteita, mut haittaako se nää? No niin, ja taas ollaan uuden järven äärellä. Oletko valmis? Olen valmis. Ensimmäiseen heittoon? Taas ihan erilainen järvi. Oh. Paljon tummempaa vettä. Sieltä. Rautu. Mikä kokoinen? Ei, pieni. Kyllä mitä? Miksi? Ai niinku enkkarautu. Rautjärvi. Onko Rautjärvi vähän tämmösiä tummempia? Tuolta määltä äsken laskeuduttiin alaspäin. Aika jyrkältä se näyttää täältä, mutta tuolta kautta se ei ollut niin jyrkkä ja makeat maisemat sieltä oli. Taas hyyty. Kalan saatiin niihin ensimmäisiin heittoihin. Kiiriikä tuolla veden alla semmonen huhu sitten, että ei kannata näihin vieheisiin tarttua, kun loppuu toi syönti melkein siihen paikkaan, kun eka heitosta tulee kala. Nyt taas vähän pientä siirtymää ja katsotaan mihin päästään. Pista. Ehkä tän reissun viimeinen iltakalastus. Katsotaan nyt miten säät mitä suosii.
ja mitä jaksaa, mutta nyt mennään siis hakemaan ennätysrautua. Ja sehän tarkoittaa semmoista 45 senttistä. Ja ihan niinku täällä olisi myös hyttysiä meidän lisäksi. Koko matkalla on aika vähän. Nyt se tulee mukaan. Nyt ne tulee. Oho. Mä otan vaikka tänne kumpareen tästä ekana ja... Saa heittää. On nää Norjan raudut ja taimenet semmosia veitikoita, että yhden tärppiin kun antaa, niin sen jälkeen ne häipyy kyllä paikalta ja ei näy vähän aikaa. Aika saako ne sit niin paljon itsensä siinä tilanteessa, että ne jättää leikin kesken vai? Ne kertoo muille. Taitavat mennä kertomaan muille. Viimeinen aamu ja tuuli noussut, ääni madaltunut. Vähän aamukalastusta ja sitten kamat kasaan ja kohti kotia. Kotimatka alkanut tämmöisissä maisemissa. Täällä on tallusteltu. Tästä 3 kilsaa vielä autolle.